Moro. Ollaan tallilla ja kato, kun tuli aika hyvät räät nenästä. Ollaan aina tallilla näitä perähommia tekemässä. Nyt on taas, mutta nyt on inventaariopäivä. Meillä on järjetön määrä romuperiini. Tällä täällä olisi Harju sulle, hei, uudet hyvät pinnat halvalla. Ton verran ollaan tehty putsailtu noita kaiken maailman rattaita ja akseleita ja siirtäjiä ja muutteja. Siellä on vähän holkkeja ja simmejä ja kynsiä. Noista me ei kyllä varmaan haluta luopua, mutta mystisiä mopoosia. Toi on romu. Nää. Tuolla on myyntiosia. Sitten jossain vaiheessa tulee vähän myyntiosiakin. Onko nämä pöntöt kanssa? On. Siinä on pari, ainakin yksi tiikan perä ja joku muu. Tuolla on akseleita. Tää nyt on mitään. Tän on olka. Olki ja sitten pakoputki. Toi ei ole myynnissä, toi on meidän uusi perä. Mut joo. Tällainen päivä tänään. Eli niin. Niin, kun jo Kimmo sanoikin äsken, että sekin perä tulee varmaan jossain vaiheessa myyntiin, kun me ollaan hajotettu sen. Mut joo, tällainen tänään.